Radio Helsingissä olemme siirtyneet rockmusiikin pimeälle puolelle, vai miten voisi sanoa näin aurinkoisena päivänä. Daniel Lion Eye Linde, tervetuloa Radio Helsinki. Kiitos. Tässä on nyt melkoinen rupeama. Te olette venynyt 15 vuotta silloin tällöin, vai kuinka? Joo, jotain sellaista. Milloinkohan se eka-levy tuli? Oliko se 2001 ehkä? Joo, se oli itse asiassa 2001. Se oli niin kuin hämmentävä King of Rock and Roll. Ja silloin te olitte vähän niin kuin sillä, että Himin jampat ilman Villeä, paitsi että Bilbao taisi olla taiteilijanimi, jolla Ville Valo jotain teki teidän bändissä. Joo, kyllähän Ville veti pannuja sillä ekalla levyllä ja myös sen Suomen kiertueen 3 keikkaa. Mites mikä oli alun perin Daniel Lion Eyen idea? Sulla oli biisejä vai? No siis itse asiassa meni silleen, että mitään biisejä ei ollut, vaan me mentiin muunkaan Nutalle. Me oltiin saatu jotain ilmasta studioaikaa pari päivää ja mentiin sinne Hiilen kanssa. Itse asiassa 5 päivää ja tehtiin biisit, sävellykset ja sanotukset. Ja myös miksattiin 5. päivässä, ja se oli siinä. Eli legendaarinen Nuta. Joo, kyllä, juuri tämä. Mites muuten sille kävi? Mä en oikein tiedä, siis sillähän tehtiin se joku ainakin joku hyvän tekeväisyys, tämmönen kampanja, mutta mä en sitten tiedä, että tuottiko se tulosta, toivottavasti. Herra Bilbaosta tuli sitten myöhemmin Munkkiniemen kreivi. Joo, näin pääs käydä. Mutta tämmönen bändi, joka niinku periaatteessa on niinku ikään kuin tämmöinen, oliko se hauskanpitoa alun perin? No siis joo, siis varmaankin oli, niinku, tarkoitus oli olla hauskaa. En sitten tiedä, miten siinä onnistuttiin. Niin, siis meininki on sillä, että eikö kaikki bändit loppujen lopuksi lähde siitä hauskanpidosta? No ainakin mulla on käynyt aina niin, ja toivon tietysti, että näin olisi. Niin, Linde, sä tietysti sinut tunnetaan ennen kaikkea tuon Him-yhtyeen kitaristina, ja niitä polkuja olette tallanneet kohta, onko se 20 vuotta? Yli 20 vuotta, joo. Huh. Sanois muuta. Huh. Mutta pistetään tätä volyymi 3 kehiä. Tämä kyllä yllätti. Tämä on oikein, mä katsoin, että no niin, että nyt ollaan laitettu oikein kunnon tuommoiset noin kuin kuolon metallikirjaimet ja on pimeä levyn kansi ja muuta vastaan sellaista. Vol 3 kuulostaa tältä. Synkkää ja melkein meinasin sanoa ahdistavaa musiikkia, mutta ei tämä biisi nyt loppujen lopuksi ollut ollenkaan. Tämä oli vähän sinne black metalliin päin vivahtavaa musiikkia, huom, vivahtavaa. Eikö tämä nyt tärkeää tässä? Linde kuitenkin sanoi, että Daniel Lion Eye vivahtelee vähän johonkin suuntaan. Joo, se vivahtelee moniinkin eri suuntiin ja se toisille voi olla hankalaa, mutta avoimin mielin. Miten se sitten on? Onko tämä? Voisit vetää tämmöisen kyökkipsykologin meiningin, että kun Himillä on aika selkeä se skeduli, mitä te olette tehnyt, niin että olisi vähän niin kuin jotain vaihtelua, erilaisia biisejä, ihan mitä vaan. Niin, no tämä Lion Eye on ollut mulle semmoinen, että tulee alitajunnasta, mitä nyt sattuu tulemaan, ja sitten niitä työstetään, että ei ikinä ole suunnitellut, että nyt pitäisi tehdä tämmöinen ja tämmöinen levy tai tämmöinen ja tämmöinen biisi, vaan se on enemmän niin kuin terapia. No mitäs ne muut jätkät sitten siihen? Lähteekö ne sitten, niinku, että sä määräät riffit ja sitten tulee muut jytää siihen, mitä kerkee? No tällä kertaa me tehtiin sillä, että mä tein biiseistä niinku Pro Tools-demot ja lähetin jampoille. Ja siinä vaiheessa mulla oli vielä semmoiset aika arveluttavat demosanat siinä. Ja Mige kirjoitti sitten melkein kaikki uusiksi. Hmm. Ja Puhtinen tuunas. Voisitko sä puhua demosanoilla? Niistä mä en halua puhua. Eikä sitä päivänvalo. Niin, itse asiassa sehän on mielenkiintoista. Sinä olet laulanut kaikki biisitkö? Ja sitten kuitenkin livenä oli laulusolisti vähän aikaa. Joo, siis se oli sillä Vol 2 rundilla, kun siinä oli niin paljon tuollaista niin kuin ördäystä ja puhdasta laulua itse asiassa samaan aikaan ja kaiken näköistä. Mä tajusin jossain vaiheessa, että mä en tule mitenkään selviä tästä yksin, että on pakko ottaa toinen kaveri messi. Oletko mielestäsi parempi ördäämään kuin laulamaan? No nykyään mä oon ehkä parempi laulamaan. Siis, ja tässä ollaan just meillä alkanut treenit noita keikkoja varten, niin jotenkin se ördäyskin on alkanut tulee sieltä ihan kiitettävästi. Niin, Daniel Lion Eye, eihän tässä ole enää kuin vähän yli viikko, niin ekat keikat alkaa ja Tavastiallakin olette keikalla 6. päivä 9. 7. päivä muistaakseni. 7. joo, sori. Mutta miltä se toi nyt tuntuu?
Suomen valloittaminen again and again? No sehän selvii sitten, kun sinne mennään. Ei tiedä vielä. Tosiaan toinen päivä syyskuuta on ensimmäinen keikka Porissa. Siellä katsotaan sitten, mistä kana pissii. Tämä on mielenkiintoista se, että kun Himillä on niin kuin valtaisat semmoiset niin kuin fanaattiset fanit, jotka tulee toiselta puolelta maailmaa aina sitten juhlistamaan teidän uuden vuoden bileitä ja sen sellaista, niin hamahtuuko siihen, että Daniel Lyonakin siellä näkyy jotain tuttuja tyyppejä, jotka on tulleet jostain kauempaakin kuuntelemaan? Joo, siis paljon on sellaisia ihmisiä, jotka tulee ihan niin kuin ympäri maailmaa katsoa, ja siis Him-fanit on aika fanaattisia kyllä, ja sitten jos ne diggaa Himistä, niin kyllä ne diggaa Lyonastakin. Niin. Kerro, mikä on fanaattisuutta? Siis ootko miettinyt sitä, että mihin tämä perustuu, se juttu? Onko se niin kuin, mä oon miettinyt sitä, että kun rockia ja kaikki musiikkikuviot ja sen sellaiset, että ennen oli joku kansallisvaltio, joka lipun ääressä oltiin niin kuin pyhävala tehti tai jotain muut vastaavaa, mutta nykyään jengit on niin kuin sillä on omissa heimoissaan, että sä oot vähän niin kuin etsit oman identiteettisi ja sitten sen jengin kanssa fiilailet. Niin, joo, siis mä en voi puhua kuin omasta puolesta, niin mulla on silleen, että jos mä kilahdan johonkin musa-hommaan, niin se on sitten loppuelämän juttu. Niin kuin mulla on käynyt esimerkiksi Iggy Popin kanssa ja Devin Townsendin kanssa. Se ei pääse eroon mitenkään. Ero Devin Townsendista. Iggy Popin minä kyllä tiedän miksi. Devin Townsend, no siis Strapping Young Lad kolahti mulle silloin, niiden Alien-levy. Mulla oli silloin aika vaikea aika mun elämässä ja me oltiin Himin kanssa rundilla ja mä muistan vaan, että keikka bussissa ainoa tapa, millä mä sain niin kuin itteni rauhoitettua, oli se, että mä kuuntelin Alienia täysillä luureilla ja niin kuin silloin mä sain unta muuten. Siis toi kuulostaa kyllä aika rankalta rentoutumiselta. Joo. Jos nyt kysyttäisiin keneltä tahansa niin kuin näin pääset mukavaan uneen, niin noin on ei. Joo, ei se kertoo vähän sen hetkisestä mielentilasta tosiaan, mutta siis se teki lähtemättömän vaikutuksen. Niin, no toi on varmaan, niin kuin, moni ei sitä varmaan ymmärräkään, että minkälaisessa niin kuin, painepannussa sitä bändissä on, ja varsinkin kun teillä ainakin, te saatoitte, eikö teillä nyt mennyt niin kuin sillä lailla vuosikymmenen, että te vaan keikkailitte ja olette studiossa? Joo. Vai menikö enemmän? Siis pitkiä kiertueita ja siinä on muutama siis välipäivä välissä ja sitten taas takaisin ja sellaista kun tekee tarpeeksi monta vuotta putkea ja siinä levyjä sivussa, niin kyllähän se syö miestä. Miten sitten artistit kertovat elämästä? Meneekö se sitten semmoiseksi niin kuin Metallica-tyyppiseksi, istun taas keikkabussissa ja olen vihainen? Ilmeisesti. Kerro tästä uudesta levystä, minkälaisia Daniel Lyonakin volume 3 on, että täällähän on niin kuin joku Blood on the Floor, ei se nyt ihan Slayer pastissi ole, mutta tulee vähän mieleen eräitä semmoisia niin kuin bändejä. Tulee Slayer mieleen, no toi oli ihan Niin, mä en tiedä mistä se tuli, eihän se nyt musiikillisesti ei. Tietysti ole, mutta tuli vaan niin kuin mieleen semmoisesta niin kuin jostain asenteesta. Joo, no asenne voi olla sieltä suunnalta, mutta siis niin kuin mä sanoin, niin en mä ole tietoisesti mitään vaikutteita ottanut. Totta kai valitajuisesti varmaan kuuluu. Siis mulle tuli yllätyksenä, joku sanoi, että toi kuulostaa niin kuin Alice in Chainsiltä. Niin. Sitä mä en ole ikinä itse silleen niin kuin diggailu edes. Et jos niin kuin grunge-osastolle mennään, niin mä oon enemmän diggannut Nirvanaa. Niin. Siis tollaisia niin kuin yllättäviä on tullut. Mutta niihin on tosi vaikea itse sanoa mitään, koska mä en tosiaankaan, se vaan tulee tuolta jostain. Mä en edes koe, että mä kirjoittaisin mitään vaan. Mä niin kuin channelvoin sitä. Niin. Toi Ravensong, niin sehän nyt kyllä voisi kuvitella, että se oli Alice in Chainsin kaltaista, että siinä oli semmoiset niin kuin melodia kulussa, oli semmoiset niin kuin pitkiä. Niin, totta joo. Ja sitten ehkä mulla on semmoinen kuitenkin jonkin verran nasaalisoundi, niin se voi myös vaihdettaa jotain yhtymäkohtia. Että olisi sitten kuitenkaan ryhtynyt Alice in Chainsin tiedostamattasi seikkailemaan niiden elämän kaarta, tai ootko koskaan miettinyt, niin kuin, että ketä sä muistuttaisit jostain rock-hahmosta, jos sut pitäisi kertoa, että mun elämäni on ollut vähän kuin, no ehkä sä et olisi ihan Iggy Pop kuitenkaan. No en missään tapauksessa, mutta siis toivoisin olevani kyllä. En tiedä, jotenkin
kai mä koen olevani vähän semmoinen niin kuin altavastaaja, underdog. Mm. Ja siinä mielessä, jos miettii jotain ikiä, niin se tuntuu ihan niin kuin kodikkaalta, mutta jälleen kerran tosi vaikea mennä itseänsä ulkoa päin niin kuin analysoimaan, että se pitäisi kysyä joltain ihan muulta. Nyt epäilen, niin. Olitko katsomassa Iggy Poppia nyt? Olin totta kai. Oli mun 40-vuotias synttärit vielä silloin perjantaina, se oli aivan täydellinen kombo. Ai ai. Oli veret seisauttava keikka. Mm. Ajattelitko ikääntymisen kynnyksellä, että niin, että 29 vuoden kuluttua otan paidan pois ja hetkun ja ketkun tuolla? Joo, siis kävi kyllä mielessä, että ja varsinkin siis isolta skriineiltä Iggy tolleen vanhana miehenä, niin se on aika järkyttävän näköinen. Ja siis se on mun mielestä aivan täydellinen niin kuin esiintyjä flowfestareille. Mun mielestä Iggy on aina parhaimmillaan, jos se ei ole ihan niin kuin kotonaan, vaan sillä se jotenkin, no joo. Niin, kyllä me oltiin ainakin kotona, me siinä oli oikeinkin paljon, huomasin yhtäkkiä, että tuokin kaveri, että se oli kuin vuosikymmenten varrelta keräsi paljon ystäviä. Joo, todellakin. Joo, mä olin kanssa siellä vanhojen frendien kanssa ja meillä on ollut siis tämmöisiä, tai siis parikin bändiä, me ollaan soitettu paljon Iggyn kovereita ja muun muassa semmoista biisiä kuin Repo Man aina, ja siis ollaan aina toivottu, että se tulisi keikalla, ja nyt se olikin setissä, ja se meinasi tulla sydänkohtaus. Nimenomaan, mäkin katsoin, mä päätin ennen sitä Flow-festivaalia, että mä zoomaan nämä kaikki biisilistat, että mitä se on soittanut, että sitten ei tapahdu sitä, mutta sitten kun tapahtuu semmoisia juttuja, että sä et muista sitä yhtä biisiä, että mikä se nyt oli, ja just esimerkiksi Mass Production on semmoinen biisi, jota harvemmin on tullut aina kuunneltua sieltä, niin, mutta oliko yllätyksiä keikassa? No se oli yllättävä, siis alku 3 biisiä suoraan, I Wanna Be Your Dog, Passenger 2, ei ole ikinä mun mielestä tullut keikalla, ja 3. Last for Life, siinä oli aika tykki, trio, kyllä niin, suoraan niin. Luulot pois. Mikä mielestäsi on, kun te olette tehnyt varmaan myös festivaalikeikkoja miljoona ja siltä pohjalta, ja sitten on klubikeikka, niin mikä on semmoinen niin kuin Daniel Lionine tai Linden bändissä soittavana artistina semmoinen oikein pituinen keikka. Koska mä ainakin huomaan, että joku 45 minuuttia on semmoinen, että ihminen on niin kuin täysillä messissä ja sen jälkeen alkaa sitten tulee jotain väsymystä tai jotain muut vastaavaa, mutta ehkä se voi olla joskus se väsymys saattaa aiheuttaa se, että sitten siirrytään niin kuin nextille levelille, että enää ei olekaan vaan niin kuin riehumista siinä keikalla, vaan sitten niin. Sitten tulee vähän erilaiset fiilikset kehiin. Joo, siis no Iggyllä varsinkin, kun se vetää pidempiä keikkoja, niin sillähän nyt ei energiaa ikinä lopu kesken. Ja siis yleisö välillä saattaa hetkellisesti loppua, mutta sitten se kuitenkin kaikki tulee aina takaisin. Mutta siis se nyt riippuu ihan artistista, että mikä on sopivan mittainen keikka. Vaikea sanoa itsestään. Joku siis tunti nyt on varmaan aika silleen maksimi, kun itse jaksaa seuraa siis keikkaa ylipäätänsä. Niin. Mites teillä sitten? Daniel Lionine, 3 albumillista musiikkia, niin kiertueella, mutta te menette nyt treenaamaan, että ette varmaan vielä biisilistoja päättänyt, mutta että fanit saattavat olla kuitenkin sitä kiinnostuneita. Tuleeko sitä, tuleeko tätä, sinne katsoo sieltä concert setlististä, että mitä on tullut Kuopiossa? Joo, siis ei setti ole vielä silleen päätetty. Alustavasti ollaan suunniteltu, että vedettäisiin toi uusi lätty ainakin kokonaan. Ja siis ehkä vähän hankala sotkea ekan levyn biisejä tuohon, mutta katsotaan. Pol kakkosella tietysti pari biisiä voisi vetää, mutta siis tosiaan setti on auki vielä. Mutta sen verran ollaan soiteltu tässä, että uusi levy ainakin tulee kokonaisuudessaan. Niin, se on mielenkiintoista, kun ne on niin periaatteessa eri planeetalta, ykkönen ja sitten tämä, tai siis King of Rock and Roll ja sitten tämä Pol kakkonen. Oletteko siis enemmän laulua, vähemmän örinää tyyppinen? Tuleeko mieleen tältä Volume 3:lta semmoinen biisi, joka kuvaisi niin kuin jotenkin, mikä olisi semmoinen niin kuin avainbiisi tälle levylle? Että, koska niitä aina löytyy ja sitten kun sä tajut sen yhden biisin, vai pitääkö meidän kaikkien löytää aina kaikki uudestaan? Anna pieni vinkki. Koska jengi nyt ei, siis tähän tulee kauppoihin nyt. Se tuli perjantaina. Se tuli jo. Ja onko tullut
Oletko hengailut keskustelupalstoilla katsomassa, mitä fanit ovat mieltä? Oon mä vähän käynyt tuolla Fesässä tutkimassa tietysti, ja siis pelkästään on tullut kyllä positiivista palautetta toistaiseksi. Ja siis arvostelutkin on ollut ihan yllättävän hyviä. Hesarista tuli 4 tähteä ja Soundista myös, mitä en olisi ikinä uskonut. Et siinä mielessä saa olla kyllä ihan tyytyväinen. Tuleeko Daniel Lainaista ihan oikea artisti? Mitä tarkoittaa oikea? Et aluksi oli hauskaa ja sitten kun tekee niin kuin periaatteessa näin pitkin väliajoin niin kuin levyjä, että edellisestä on kuitenkin 5 vuotta ja sitten 15 vuotta eka. Niin, no siis oikea artisti. Niin. En tiedä, siis mulle pääasia on se, että musa on niin kuin rehellistä ja sitä on ollut hauskaa tehdä ja kaikki tämmöinen niin kuin bisnesajattelu ja oikea artistiajattelu, niin Mä en ajattele sillä tavalla ollenkaan. Niin, se niin. On ihan muiden heiniä. Niin. Yhtäkkiä mä tajusin, että kuinka tyhmästi mä nyt asiaa kysyykään, mutta justiinsa niin tämmöinen oikea meininki, että nykyään kun rock on, siitä on tullut semmoinen massiivinen kone, joka myllää tuolla noin, niin sitten ihan se vaan periaatteessa, että jätkät menee soittaa rockia tai rymistelemään, soittaa raskaasti tai kevyemmin, niin iloa, sitä varmaan on löytynyt tähän. Joo, todellakin. Joo, ja siis vaikka tuossa aika synkkiä asioita välillä puidaankin, niin silti se on niinku, sitten kun niitä puidaan, niin se ikään kuin pääset sen jutun yli, se muuttuu positiiviseksi. Toi ei missään nimessä ole mikään siis ranteet auki -piiltelylevy, vaikka siellä vähän sen henkistä lyriikkaa välillä onkin. Niin, läpällä vaan. Mustaa huumori. Sanois kuule, mikä biisi me kuullaan seuraavien kaupallisten tiedotteiden jälkeen tähän niin kuin haastattelun päälle vielä. No, laita Blood on the Floor. Joo, no sehän tärähtää aika kovasti näiden jälkeen. Kiitoksia ja erinomaisen timanttisia keikkoja, Hemmot. Ja kiitoksia. Helsingissä siis 7.9. paikkana maaginen Tavasti.